Ilmastokriisiin ja tulevaisuuteen liittyvät asiat on epävarmoja. Siksi kaikkea ahdistusta ja huolta ei oikein voi saada täysin hallintaan. Huolen ja epävarmuuden tunteet on luonnollisia ja sallittuja. Niiden kanssa selviämiseksi mulla on sulle kaksi vinkkiä. Ensinnäkin kannattaa kasvattaa sellaista ajatusta, että epätäydellisyys on ihan ok. Me saadaan olla keskeneräisiä. Tukea saa tarvita ja pyytää. Ei haittaa, vaikka joutuu uudelleen ja uudelleen palaamaan samoihin mietteisiin ja kysymyksiin. Ajatus epävarmuuden ja epätäydellisyyden hyväksymisestä on moneen muuhunkin asiaan tosi hyvä ja hyödyllinen, mutta useinhan se on meille ihmisille aika vaikea. Sitä voi silti toistaa ja treenata. Sä voit vaikka kokeilla sanoa ääneen itsellesi. Mun ei tarvitse pärjätä yksin. Mä olen riittävän hyvä. Teen mitä mä voin. Ja toiseksi, myötätuntoista suhtautumista kannattaa harjoitella sekä itseään että muita kohtaan. Ilmastokriisistä seuraa meille monenlaista yhteiskunnallista ristiriitaisuutta ja me eletään yhdessä muiden epätäydellisten ihmisten kanssa. Myötätuntoa voi harjoitella niin, että mietit esimerkiksi, mitä huolta pitävä ja rakastava vanhempi sanoisi sulle, kun sua tuskastuttaa. Sä voit kokeilla, mitä sanoja kaipaisit kuulla. Tai sä voit miettiä, mitä itse sanoisit hyvälle ystävälle hankalassa tilanteessa ja voisitko vaikka sanoa sen saman itsellesi. Esimerkiksi, sä oot hyvä just sellaisena kuin olet. Pidä rohkeasti kiinni siitä, mikä on sulle sydämessä tärkeää.